Ja Hurrikaani TV:ssä pelipäivän haastattelussa on mies, jolla on vaaleanpunaiset kengät viime kauden tai alkukauden Romaniassa Konstantan joukkueessa ja nyt loppukausi Kokkolan Tiikereissä, Olli-Pekka Ojansivu. Miltäs menon näyttää nyt, kun verrataan Romania ja Suomen liigoja? No kyllä Suomen liiga on kovempi, että Romaniassa se pari porukkaa, mikä pärjää ihan kansainvälisenkin vertailun, mutta sit se häntäpää on aika huono. Et Suomessa on niin tasainen tämä sarja, että sen takia tämä menee niinku, tai on kovempi sarja. No, mites muuten sopeutuminen Kokkolaan sinne lakeuksille on lähtenyt? Onko ollut kulttuurishokkeja? No ei, siis Kokkolaan se on ihan hyvä paikka. Et se on aika pieni, mutta ihmiset on mukavia. Ja sinne on helppo olla sopeutua, kun on noita vanhoja pelikavereita siinä niin ympärillä. Teistä tuli yksi mitalisuosikki sen jälkeen, kun Lelu Ojansivu laittoi nimen Tiikerin paperiin tuossa tammikuun puolen välin jälkeen. Onko toi suomenruotsalainen Pohjanmaa ja se paine ja se menestysnälkä, niin lyhistääkö se noi leveät hartiat? No en mä tiedä, onko meillä semmoista painetta, että Kokkola on kuitenkin viime kaudella ollut se karsia porukka. Totta kai nyt kun on nimiä joukkueessa, niin se paine on vähän kovempi, mutta ei se vieläkään ole mikään semmoinen, että nyt on se mestaruus tultava, että lähdetään tavoittelemaan ekasta mitalia. No mikäs on tämän illan tavoite? Täällä kotijoukkue on vaihtanut valmentajia, tänään tulee olemaan täysi tupa ja melkoinen kiima katsomossa, niin onko tämmöiset pelit niitä, kun maajoukkue hakkuri syttyy? No Loimaalla on aina mukava pelata, täällä on aina tupa täynnä ja sitten yleensä juttelee välisiin peliaikanakin tuonne vaihtopenkille. Täällä on ollut aina mukava pelata ja kyllä ne sytyttää aina, että kun on tupa täynnä ja tulossa varmaan muutenkin ihan hyvä kamppailu. No, sut tunnetaan tosi ahkerana Facebook-päivittäjänä ja tämmöisenä on vauvauintia ja näitä salatut elämät juttuja, niin miten se perhe-elämä muuten Kokkolassa on asettunut? Ehtiikö sitä muuta kuin vauvauintia aamuisin ja siitä treeneihin? Hyvin kerkeä muutakin, että perhe on kanssa sopeutunut hyvin Kokkolaan ja en mä sitä Facebookia enää niin paljon päivitä, kun mulla on mennyt siihen vähän hermot. Niinkö? Mut hei, muutama kysymys vielä. Noi pinkit tossut, ne ei oo kovin miehekkäät. Onko niihin joku semmonen historia? No rupee tympiin, kun kaikilla on aina valkoiset kengät, niin sit mä ajattelin repästä, että mä otan pinkit tossut ja hohtavat pohjat, niin toivottavasti tänään on pimeä halli, kun on esittely, niin näkyy noin pohjakin hyvin. Se voi ehkä tehdä Ojansivun kohdalla, että laitetaan halli pimeä, niin nähdään, kun herra astuu kuin balleriina. Entä sit noi tatuoinnit, on noilla joku historia? Siinä on jos jonkinnäköistä hakaristia ja kirkkomenettä. Ei, ne on vaan tullut aina fiiliksen mukaan otettua kaikkea tuommoista, mutta lisää on tulossa vielä. No niin, sitä me jäämme odottamaan, mikä on seuraava tatuointikohde. Ei mitään, Lelu, onnea aamureineihin ja ilomatsiin. Kiitoksia.